Tervetuloa Urho Kekkosen kansallispuistoon! Aina muistaa se, kun lähtee vaeltamaan, niin otetaan ensimmäinen ryyppy metsän kuninkaalle Tapiolle, jotta saadaan parhaimmat mahdolliset väylät kulkea täällä. Seuraava ryyppy otetaan tietenkin taivaan herralle, ukko ylijumalalle, jotta saadaan parhaimmat kelit. No niin, eräypojen matka alkaa tästä sillalta. Matka on 85 kilometriä pitkä ja korkeimmassa kohtaa me tullaan olemaan 700 metriä merenpinnan yläpuolella. Me mennään aluksi ihan rajavyöhykettä pitkin ja kerrotaan siitä vähän myöhemmin tässä matkan varrella. Urho Kekkosen kansallispuisto on perustettu vuonna 1983 ja sijaitsee Savukosken, Sodankylän ja Inarin kuntien alueella. Pinta-alaltaan se on 2554 kilometriä, joka tarkoittaa, että se on Suomen toiseksi suurin kansallispuisto. Ja koska kansallispuisto on niin iso, niin se on tietenkin jaettu käyttövyöhykkeisiin, joita koskevat erilaiset liikkumis-, leiriytymis- ja tulentekomääräykset. Vyöhykkeet on perusosa, Saariselän erämaaosa, Nuortin erämaaosa, Kemisompion erämaaosa, Pajuaavan, Repoaavan ja Lammivaaran rajaus ja sekä rajavyöhyke. Ja koska me käytiin vaan tuolla Saariselän erämaaosassa, niin keskitytään vähän siihen. Joo, eli rajavyöhykettä pitkin kun me mennään, niin se on erittäin näkyvästi merkitty keltaisilla tuollaisilla merkeillä puissa. Niitä on melkein koko matkan ajan tuossa ihan vieritysten. Sen puolella on vaikea eksyä. Erittäin vaikea eksyä, jopa meidän. Ja sinne rajavyöhykkeelle voi mennä, mutta se vaatii erikoisluvan tuolta Rajavartiolaitokselta ja edes me ei saatu, me käytiin tänään kysymässä sitä lupaa, niin ei kyllä millään saatu. Katsos meidän naamaa, että ei voi antaa. Eläinlajistosta sen verran, että me ei kyllä kauheasti törmätty muutamaa lintua ja muutamaa poroa lukuun ottamatta, mutta siellä on tosiaan maakotkia ja 129 muuta lintulajia, joten kyllä siellä pitäisi näkyä kun olosuhteet oikeat. Ja kansallispuiston alueella elää yli 20 nisäkäslajia. Suurpedot, kuten karhu, ahma, susi ja ilves, näyttäytyvät retkillä vain harvoin. Todennäköisin kohtaa puistossa poroi, jäniksiä, hirviä ja kettuja. Aina kun kahlataan, niin reppu irti, jos liukastuu. No tossa ei onneksi ole niin paljon vettä. Jos liukastuu ja menee veden alle, niin saa nopeasti repun pois. Virtaus kun tulee tuolta päin tonne päin. Hiukan tonne päin täytyisi katsoa. Näitä puroylityspaikkoja Urho Kekkosen kansallispuistossa on tosi paljon. Siihen oikeasti kannattaa varautua. Me ei varauduttu kunnolla ja se kyllä sitten huomattiin sen matkan varrella. Joten varmaan parikymmentä ylityspaikkaa jouduttiin menemään ylitse.
Yliopistokisojen pistepörssissä pärjänneet. Mä siinä hävisin, kun veikkasin tilkkua ja koivua ja Soittana Jaakko meni veikkoamaan kurpitsapäätä. Tässä nyt sit tulee olasta. Vielä vedessä. Ai saatana, tulla. Tossa tuli tuvissa vähän kylmää ja nuotiopaikalla kans vähän kylmä tossa, niin eräurupoja pyydettiin vähän tekemään puita. Me totta kai, että kyllä me voidaan kun nuoria miehiä olla. Enää ei luulisi tulevan kylmä. Pirunportti on nimensä veroinen rakkikivikkoinen kuru, joka toimii kulkuväylänä Paratiisukurun suunnalta Murrovaarakkaan. Lumi viipyy varjos Pirunportissa pitkälle kesään. Talvella kurussa on lumivyöryvaara. Pirunportti sijaitsee Ukselmaan päin koillispuolella. No niin, me ollaan täällä Pirunportilla tällä hetkellä ja tähän on kuulee siitä, kun täällä on näitä kiviä niin saatanasti ja vähän vaikea kulkusta. Meillä on sen takia Jaakon kanssa jätettiin reput tonne edelliselle paikalle, että Jaakko vaan nyrjätä nilkkaansa. Ja kyllä tästä tulee ihan hyvä. Tästä seuraavaksi mennään sinne Paratiisikuruun, jossa kun on ihan loistavat näkyvät. Ei muuta kuin nähdään siellä. Paratiisikuru on Urho Kekkosen kansallispuiston kauneimpia paikkoja. Kurussa on 2 kirkasvetistä tunturilampea, josta toisen laskee vesiputous. Lumi viipyy Kurussa pitkälle kesään, kasvillisuus on reheävää ja täällä voit ihastella muun muassa hiirenporrasta. Ollaan päässyt tähän Paratiisikurun etupuolelle kuvaamaan nätistä maisemista. Itse asiassa tuossa Paratiisikurussa on 2 kirkasvetistä lampea, johon tulee tunturilumesta ne tunturipurot ja siinä on 2 erittäin upeaa vesiputousta myös. Ja siinä myös ympäri vuoden on tuommoista hienoa maisemaa ja Urho Kekkosen kansallispuiston ehkä komeimmat maisemat, mitä täältä löytyy. Paratiisikuru sijaitsee Ukselmanpään luonteispuolella. Kurun johtaa Sarviojalta selkeä polku, joka jatkuu Kurulta edelleen Ukselmanpään laidalla. Eli avontulenteko on sallittu vain sitä varten osoitetussa paikoissa käyttäen ainoastaan tähän tarkoitukseen varattua puuta. Retkikeittimen käyttö on kansallispuistossa aina sallittua ja suositeltavaa. Mekin käytettiin todella paljon retkikeitintä ja se on kyllä erittäin hyvä ja suosittelen sitä myös itse. Leirityspaikan saa valita vapaasti lukuun ottamatta Paratiisikuru- ja Lumikurualuetta sekä maastoon merkittyjen vanhojen rakennelmien muinaisjäännösten ympäristöä. Tupien läheisyydessä ja Luirojärven rannalla on käytettävä osoitettuja leiritymispaikkoja. Me pysähdyttiin 2 kertaa telttailemaan ja
suosittelen kyllä pysymään autioituvissa, jos niissä on tilaa. Ei sillä, että ei teltta olisi ollut huono, vaan kyllä se aina on se tupa on aina paras. Varjojen hyöntyisin ja poimien kansallispuiston alueella on sallittu, eli liikkumisrajoitukset sitä estä. Ja kaikille kalamiehille tiedoksi, että kansallispuistossa on sallittu kalastuslain ja Metsähallituksen kalastuslupaehtojen mukaisesti. Kansallispuistossa on oikeus onkia, pilkkiä ja harjoittaa viehekalastusta läänikohtaisella viehekalastusluvalla. Lisäksi kansallispuistoon myydään virkistyskalalupia kulloinkin voimassa olevalla virkistyskalastusalueilla. Bear dangers! Karhuvaarat! Muistatte varmaan viime reissulta, kun Jahko hävitti sukan, niin me löydettiin se! Siis on vuoden verran meitä odotellut. Sä et ollutkaan se rosvo. Miltä nyt tuntuu? Niin. Kyllä mä edelleen sanoin, että se ei ollut mä. Joo, toi Urho Kekkosen kansallispuisto nyt oli aika pettymys meille, että vähän jäi hampaankoloon, niin katsotaan mitä tästä saadaan seuraavaksi aikaiseksi. No UKK-puisto kun ei kelvannut meille, niin me päätettiin tulla tänne Nordkappiin, niin pohjoiseen kuin pääsee auton kanssa.